Turkulaisten tukkamusikaalin on enää aikaa reilu kuukausi. Hittimusikaali Hair valtaa reilun kuukauden päästä Logomon näyttämön. 130 hengen esiintyjäjoukko koostuu tavallisista keski-ikäisistä turkulaisista, joista suurimmalla osalla ei ole aikaisempaa esiintymiskokemusta. Suositun hippimusikaalin turkulaisversio on osa kulttuuripääkaupunkivuoden ohjelmaa. Esityksellä on paitsi taiteelliset, myös terveydelliset tavoitteet. Musikaalia tehtäessä on seurattu muun muassa sitä, miten kulttuurin tekeminen vaikuttaa ihmisten hyvinvointiin. Teillä on nyt reilu vuosi harjoittelua takana. Miltä se on ohjaajan silmin näyttänyt? Millaista edistystä on tapahtunut? Rohkaistumista, iloisuutta, reippautta ja luovaa hulluutta on tullut lisää roppakaupalla. Niin mä luulen, että tästä tulee myös sellainen esitys, että täällä voi olla joku sanomakin, jos se nyt ajattelee silleen sanomaan, että tässä on joku, minkä takia tämä on tehty, ei pelkästään se, että meillä olisi hauskaa. Mä olen itse asettanut itselleni sellaisen päämäärän, että kun olen 53-vuotias mies, niin mä ajattelin, että jos mä pystyn laulamaan ja tanssimaan samanaikaisesti niin, että se vielä näyttää jollain tavalla siedettävältä, niin sitten mä olen saavuttanut mun päämääräni. On antanut henkisesti ja kehollisesti tosi paljon ja täytyy sanoa, että tämä on sellainen kokemus ja elämys, että tämä ei kyllä unohdu koskaan.